Tervepä terve, arvoisa kuulija. Minä olen Fuojien ja seuraat parhaimmillaan Let's Playtä Donkey Kong Country 2 Diddy's Kong Questissä. Ja tämä toinen osa vie meidät takaisin Crocodile Cauldronin laavan katkuiseen maailmaan, jossa siirrymme seuraavaan kenttään, joka on muistaakseni nimeltään Hothead Hop. Niin nopeasti tuohon kenttään livahdin, etten kerinny edes sitä nimeä itse tavaamaan. Mutta joka tapauksessa tää on semmonen kenttä, jossa leijutaan tämmösien kuumailmapallojen päällä ja yritetään pysyä sitten tommoisten nostavien, lämpimien ilmavirtojen avulla yläilmoissa, jotka tuolta laavasta kohoaa. Jaha, no sehän meni hienosti. Rampia kyllä tarvii tässä kentässä, että ei se varmaan tuu uudestaan, joten tehdäänpäs tästä heti alkajaisiksi suicidi. Vähän samaan tapaan kuin edellinen tämän Let's Playn osa alkoi, eli kuten sanoin tuossa edellisessä osassa, niin pikkuisen kaivelee tää pelimekaniikka, vai mikä se nyt onkaan, kun on valittu, että aina kun aloitat uuden pelin, niin joudut aloittamaan tuon elämien keräämisen alusta. Että se on esimerkiksi saatu tuossa DKC Returnsissa viillä, niin se homma on saatu järkevöitettyä. Eli jos haluaisi niin kun kaikista tavallaan eniten irti tästä pelistä sillä lailla, että kaikki kerätyt banaanikolikot ja elämät niin pysyisi plakkarissa, niin täytyisi sitten yhdeltä istumalta pelata tää peli läpi, mutta joka sinänsä ei oo mikään niin suuri rupeama. Tää on loppujen lopuksi aika lyhyt peli, varsinkin jos tietää mitä pitää tehdä. Mutta niin loppujen lopuksi kuitenkin aika ärsyttävää, koska tässä on kumminkin tallennusmahdollisuus ja niin päin pois. Niin minkä takia ei sitten myös elämät sun muut tämmöset tallentuisi? Tämä banaanien keräämiset voisin ehkä aloittaa alusta, mutta ärsyttävää, kun oot saanut kerättyä just jonkun, tai siinä edellisessäkin jaksossa olla jotain, ainakin 30 lifea kerättynä, niin no, nopeakos nämä tulee? Se on ainoa homma on se, että sitten kun päästään sinne myöhempiin kenttiin, joista on vähemmän muistikuvia, niin sitten onko se tässä se bonus? Taisi olla. Niin, että myöhemmissä kentissä sitten, joista on vähemmän muistikuvia, niin siellä todennäköisesti kuolemakin tulee huomattavasti helpommin, niin sitten kun sulla ei olekaan niitä elämiä sitten enää, niin harmittaahan se. Mitä? Käsittämätön kämmäys. Pääsisinköhän mä takaisin? Varmasti pääsisin. Joo. Tosiaan tarkoituksena on kerätä kaikki mahdolliset bonuskentät ja kremkolikot ja sen koommin päihittää toi kadonnut maailma myöskin, niin oho. Ei voi olla totta! Ai että, onneksi tää bonuskenttä on yksi niistä, minkä voi mennä uudelleen ja uudelleen. Ja nyt ei oikeesti jäädä miettimään mitään. Nyt täysillä vaan. Ja useimmiten näissä tasoloikissa, kun ei mieti liikaa, niin sitten menee aivan vaistolla nää loppujen lopuksi nää. Joo. Saa nähdä, että tästä segmentistä varmaan tulee huomattavasti pitempi kuin sitä edellisestä, kun näyttää nyt tässä ensimmäisessä kentässä jo pätkivän tämän verran paljon. Vaikka kyllä pakko sanoa, että tää on ehkä tämän maailman, tämän Crocodile Cauldron laava maailman vaikein kenttä.
Ai vitsi, tohon olisi pitänyt toi... Tohon olisi pitänyt se tynnyri säästää, mutta enhän mä sitä muista. No, käy se näinkin. Tai sitten ei. Pakko sanoa, että en oo kyllä tossa koskaan tolla lailla kuollut vielä ikinä. Mutta ihan hyvä, koska unohdin tämän bonuskentän ottaa, niin mikä ettei. Ja tulipa se DK-kolikokki sitten otettua. Pakko se on vähän perua puheitaan siitä edellisestä osasta, kun pikkusen dissasin Donkey Kong Country Returnsia, kun eilen piti sitten kun muistin, että se on vielä kesken, niin piti sitten ottaa jälleen kerran työn alle. Ja kyllähän se on mukavaa menoa. Vaikeampi vielä kuin tämä. Ja kyllä niissä kentissäkin on ihan kivasti vaihtelua sitten kun vaan pääsee vähän pidemmälle. Tietty, ne on kaikki vähän semmoisiin tropiikkiin sijoittuvia, ainakin siihen asti on siinä kolmannen maailman puolivälissä about, niin. Mutta siinä tosiaan niin välillä väistellään suuria aaltoja ja välillä hypitään merirosvolaivassa ja niin päin pois, että niin nyt ei sitten lipsahdeta. Ei lipsahdeta laavan puolelle. Tästä kentästä taitaa olla nyt kaikki bonukset ainakin kerättynä, että nyt saa keskittyä vaan tähän täydelliseen läpäisyyn. Täällä melkein järjestään kaikista noista tynnyreistä niin ilmestyy tommonen vihulainen. Aika kivasti tälleen niin progressiivisesti menee vaikeammaksi koko ajan tää kenttä, että ensin on joka ikisen tommosen kaasuesiintymän päällä oma pallonsa, ja nyt sitten lopuksi hypitään tämmösen niinku itsestään jo laskeutuvien pallojen ja semmosten pallojen päällä, missä on jo vihulainen päällä ja pitää se siitä pompauttaa pois ennen kuin pääsee itse kyytiin, niin onhan se huomattavasti no minnekä se, ai niin se ännä jäi ottamatta, kun se oli siinä DK-kolikon kanssa samassa, aivan totta. Nyt kun niitä elämiä sitten tarttis, kun tosiaan tuli menetettyä ne kaikki tuossa tallennuksen yhteydessä. Sitten kunnon kitarasoolot loppuun. Tämä on tää Dixin tämä juhlimisanimaatio tässä kentän lopussa, niin on huomattavasti parempi kuin tuolla Dittyllä, mutta edelleenkin tykkään Dittyllä pelata enemmän. Ihan vain tämmöisistä because of reasons. Toi kolikko pitää ottaa. Noin. Joo. Niin, taas yksi näistä kuuluisista Donkey Kong Countryn tykkitynnyrikentistä, joista on myös toi New Donkey Kong Country, eikö mikään Donkey Kong Country Returns on saanut osansa. Ja näissä tykkitynnyrikentissä niin aina tulee semmoinen fiilis, että täällä on kyllä pakko olla aina täällä reunassa jotain. Ja niin tälläkin kertaa bonuskenttä löytyi. Find the token, ja ihan tuuripelillä joudutaan nyt näitä arkkuja tässä heittelemään ja löytämään sitten se oikea arkku, mistä Krem-kolikko putkahtaa esille.
äkkiä se ditty peliin, ei kauaa tällä diksiellä pysty. Ehkä se on vaan se, että se tuntuma on jotenkin, on tottunut pelaamaan tällä diddyllä, niin... Toi arkku himottaa tuolla. Ei siellä ollut kuin elämä. No niitähän meikäläinen tuossa perään kuuluttikin, että ei pitäisi olla mitään valittamista. Ho. Kirottua. Joo, tää on tätä reaktiotestin juhlaa tämä. Välillä tää Donkey Kongin pelaaminen. Nyt sitten ollaan tän Dixin armoilla. No yleensä DK-tynnyri on tässä jatkon yhteydessä. Ei näköjään tällä kertaa. Oho! Jaha. No, saatiin se jatkotynnyri siitä, niin ei tarvi aivan hirveen kaukaa sitten jatkaa. Toivotaan nyt, että nämä elämät ei sitten kuitenkaan lopu kesken. Tuonne pitäisi päästä, mutta ei oo sitä kaveria, mitä heittää, niin ehkä se löytyy täältä. No. Ehkä se löytyy täältä. Hei. Hei, missä se on? Jaha, ja nyt jäätiin tähän. Ei hyvää päivää. Täältä se sitten löytyy. Kiitos. Kiitos tästä. Tästäkin vähästä. Siellä taisi jäädä bonus ottamatta, eli tänne on palattava tänne kenttään. Ei mikään auta. Mutta sitten kun tän kentän on mennyt läpi, niin sitten kun käy hakemassa sen bonuksen, niin sitten voi painaa starttia ja selektiä, niin pääsee sitten takaisin maailmankartalle, ei tarvitse koko kenttää mennä läpi. Tämä ystävällinen papukaija on nimeltänsä Vaakku. Vaakku, eli Squawks, joka oli siis toi DKC1 epilepsiakohtauksia aiheuttanut siinä yhdessä kentässä, missä se valottaa sillä lampulla musta pimeää luolaa. Ja itse asiassa tässäkin pelissä on semmonen samanlainen efekti, mutta siinä on vaan semmonen ihme syvänmeren kala, joka sitä valoa näyttää. Tulossa seuraavassa maailmassa. Oho, joten tuli melkein kuolema. Niin, nyt ei taida olla muuta kuin se yksi bonuskenttä enää otettavana tästä kentästä, niin voidaan mennä speedrunimaisesti vain kohti maalia. Otetaan G, jos... Elikkä banaanikolikon jälkeen. Yes. Lisäreitä vaan satelee ja niitäkös sitä hieman kankeana vielä oleva pelaaja kaipaa. Eli täältä tosiaan bonuskenttä käydään vielä nappaamassa nopeasti. Eli jäädä turhia miettimään, vaan kiidetään välittömästi jatko tynnyrille ja siitä sitten. Jotenkin nyt on tämä ajoitus vähän hakusassa, mutta ei anneta se häiritä. Sinne vaan. Ja voi hyvinkin olla, että
näistä ensimmäisistä kentistä on kaikista eniten muistikuvia kuitenkin, ja niin näitten bonustenkaan perässä ei tarvi. Aha, sehän meni vahvasti. Bonustenkaan perässä ei tarvi niin hirveästi sitten mennä uudestaan noihin kenttiin, niin sitten ne myöhemmät segmentit on varmaan huomattavasti pidempiä. Ja ei muuta kuin bossiin vaan. Muistaakseni luin netistä, että tääkin on semmonen vähän niinku, no niin sanottu herätebossi, että tähän asti on ollut easy peli ja tuota niin sitten tää iskee luun kurkkuun monella, että tämmönen ikävä miekka, joka tuolta laavapalloja heittää päälle ja tuota, tässä vaiheessa saattaa ajatella, että haha, olipas helppo homma, että sinne se miekka hupenee laavaan, mutta ei, sieltä se hyökkää uudestaan. Ja tässä ajoitus on valttia, kun väistää ton iskun tuolta. Ja itse asiassa tässä kohtaa melkein toi Dixie olisi parempi, koska se pystyisi pitämään tuota pään päällä tuota tykin kuulaa, niin toi miekka laskeutuisi siihen niin kuin luonnollisesti, eikä tarvitsisi väistää tuota iskua olleskaan. Ja näin. Jos ei tätä ole koskaan aikaisemmin pelannut, niin saattaa ehkä olla jonkinlainen yllätyksenä tulla toi comeback ja sitten toi voi olla toi isku vaikea väistää, mutta muuten tässä ei ainakaan tasoloikka veteraaneille ole mitään ongelmaa. Jaha, ja DK-kolikkoa ei ole saatu joka kentästä. Mistä se jäi? Cannon's Claimista. Missä se on? Harmin paikka. Luulin ottaneeni, mutta ei näköjään ollut luullut tiedon väärin tällä kertaa. Ei se ainakaan siinä, kai siinä tuota maalitolpan. Se ainakaan siinä maalitolpan palkinnoissa ollut, tietääkseni. Ja nyt alkaa armoton joka paikan hoonaus DK-kolikon toivossa. Täällä se ei aina. Haa. Nyt muistui mieleen. Turhaan pyöriskin täällä kentässä edes, nimittäin se on tuolla ihan alussa. Ihan alussa. Kun vaan pääsis sinne ilman kuolemista, niin se olisi. Ui! No, siellä sinne pitääkin mennä. Joo, kyllä siitä on sen verran aikaa, että ei tajunnut tästä hypätä tänne ja lentää ottamaan DK-kolikko. Tää oli tämmönen niin sanottu bonuskenttäception, elikkä bonuskentän sisällä DK-kolikko, niin
siitä saattaa hämääntyä joku. Niin kuin nyt tässäkin tapauksessa kävi. No mutta, kolmas maailma, Krem Kuai, vai miten se nyt sitten ikinä lausutaankaan. Hieno uusi tuttavuus. On tämmönen vapaasti liikuteltava tykkitynnyri. Ja tuonne Rambin kanssa. No, ehkä tuo O nyt ei oo niin elintärkeä. Ja sinne vaan. Ei! Joo, ton tykin kuulan saa tästä, kun vie Rambin hengissä tänne merkille, niin ei kun se saikin tästä tuota vihollisesta, kun tätä seuraa tätä, oliko tämän nimi nyt Glowkki tai suomalaisittain Kaapu, niin se heittää sitten tommosen arkun ja sitten kun sen avaa, niin kuula sieltä liikenee. Kyllä vain. Tämäkään ei aivan pahimmasta päästä ole tää bonus. No joo. Olikos tässä kentässä sitten enää muita noita bonuksia? En muista tarkasti. Se palautuu mieleen. No, toi on ainakin mielenkiintoinen tämä kohta. Hohoja. No siellä on bonus ja ei siihen tarvi muuta kuin heittää kaveri, niin sieltä sitten taas kolikko liikenee. Oho. Tuota noin. Näin ja mitähän tossa tapahtuu? Palataan nöyrästi takaisin tuonne. Bonukseen. On kyllä armotonta munausta ollut tää koko segmentti, täytyy sanoa. Ja taas! Ei vitsi! Voi olla, että täytyy lopettaa tää segmentti ihan tohon seuraavaan tallennuspaikkaan, ettei tuu aivan järjettömän pitkiä segmenttejä sitten. Mut se on sentään hyvä puoli, että tähän bonukseen pääsee saman tien uudestaan, ettei tarvi koko kenttää pelata. Kun joissakin kentissä tulee tapahtumaan. Se on kun rauhassa tekee, niin ei siinä oo ongelmaa. Moin. Ja muistaakseni ainakaan tässä Krem Kuaiussa, niin ei
ei oo tota niin montaa hirveän haastavaa kenttää. Bonukset saattaa tietysti olla, että ei tuota muistu ihan ykkösellä mieleen, mutta... Ja tää on juurikin se nyt se epilepsia-kenttä, missä tulee se glimmer-kala ja tuota, valottaa silmiin niin, että vedet juoksee silmistä. Että varoituksen sana kaikille seuraajille. Tää on muuten mielenkiintoinen paikka tää, ennen kuin se tulee valottelemaan se glimmer-kala, niin täällä on tämmöset 4 salapaikkaa, tai ainakin 3, jos laskee bonuksen ton äskeisen banaaniponantsa ja tän DK-kolikkopaikan, niin ovelasti piilotettu, kun ei vielä tota oo tota valoa, kun se kala ei oo vielä saapunut. Tässä sitten noita banaaneja seuraillaan, kunnes toi kala sitten ilmestyy auttamaan. Ja täällä ainakin oli jossakin alhaalle piilotettu ovelasti bonuskenttä. Ja samoin noi tuntuu, että nää piraijakalat, niin ne, mitä nyt ikinä onkaan, niin niitten läheisyydessä on aina jotakin hienoja salaisuuksia. Aina olla äärimmäisen varovainen siinä vaiheessa, kun laskeutuu tänne pohjalle, kun ikinä tiedä, mikä siellä vaanii siellä pohjalla. Bonus ja DK-kolikko on jo kerätty tästä kentästä. Että olisiko tässä sitten joku yksi bonus vielä olemassansa jossain päin? Ehkä. Ja ettei täältä olisi saanut myös sen Ingard-kalan. Jostain, tai sitten muistan aivan täysin taas väärin, ja no, kyllä toi vaan edelleenkin ikävästi ottaa silmiin toi tuo palon häikäisy. Sitä tulee strobotettua puolelle toiselle ihan siitä syystä, että kun ajattelee, että ei sieltä vaan nyt jää joku salaisuus keräämättä. Ja suoraan. Tuollakin olisi varmaan itse asiassa ollut kolikoita, mutta antaa nyt olla. Ei! Haetaan mieluummin toi kaveri tuolta ja... Meritähtiä on... vaikka millä mitä. Ehkä täältä ei sitten saanutkaan sitä teränokka-engardia. Muistin taas väärin. Tää kenttä kyllä tuntuu pidemmältä kuin onkaan ihan siitä syystä, että
että kun tässä koko ajan etsii sitä oikeita reittiä ja kaikkia mahdollisia tuota bonuksia, jotka saattaa jäädä sitten ottamatta. Tästä ei ole semmoista niinku kaiken kattavaa muistikuvaa tästä kentästä. Ainakaan niin hyvää, mitä on nuo ensimmäiset kentät. Jännä juttu sinänsä, että tuota, niistä ensimmäisistä kentistä on niin paljon enemmän muistikuvia, kun en muistaakseni ole joutunut tätä aivan hirveän monta kertaa aloittaa ainakaan alusta sillä lailla, että joo, en pääse eteenpäin, että otetaan nyt ihan kokonaan alusta. Mutta ehkä niitä on sitten kumminkin tullut hoonattua eniten niitä parin ensimmäisen maailman kenttiä, kun nämä Kremkuain tasot nyt sitten tuota vähemmän hyvin on otsalohkossa. Täällä on sitten viimeinen solvaus hätäiselle pelaajalle, nimittäin piikki sika, joka siis saa tapettua ainoastaan pyörimällä päälle. Päällä hyppäämisestä kuolee, ja jos yrittää pyöriä tuolta selkäpuolelta, niin siitäkin tulee kuolema. Ja tässä on heti alussa semmoinen iki-ihana salaisuus, että jos kämmää vihollisen päälle hyppäämisen, niin siitähän tulee kuolema. No ei vaan. Oikea salaisuus on se, että tuossa alussa kuuluu semmoinen ampiaisen pirinä, niin sehän tarkoittaa sitä, että tänne auts pitää mennä. Ja tässä pitäisi olla se kaveri mukana. Että ihan kiva, että tuossa oli toi life nyt sitten, että voi tehdä itsarin tonne jorpakkoon. Nimittäin tuolla taitaa olla DK-kolikko, jos oikein muistan, tuolla vasemmalla. Nää miekkamiehet on siitä ovelia, että niitten iskun tieltä pitää väistää ja sitten vasta ne niitten päälle voi hypätä. Näin. Ei! Ai että mitä munailua. Ohoi. No, tuli paha haettua se DK. Kolikko. Tän kentän pääpaino on näissä Osman käämeissä, vai mitä ikinä onkaan nää tämmöset niiden päällä loikkimisessa. Armotonta tasoloikkaamista. Itseasiassa tässä kentässä on ihan kivaa, että toi Dixi on leijumassa sitten, että ei. Että jos näyttää siltä, että hyppi jää lyhyeksi, niin pystyy vähän sitten leijailla. Paitsi että tossakin, kun sä hyppäät tommosen sudenkorennon päältä, niin sen jälkeen ei pysty enää leijua, että se on ihan pakko onnistua kerralla, ja meneeköhän toi krokotiili tonne. Sieltä nuolen osoittamasta suunnasta bonus. Bonus siunaantuu. Squitter-hämähäkki. Jo vanha tuttu. Crocodile Cauldronin laavankatkuisista. Tai siitä yhdestä laavankatkuisesta kentästä.
Taitaa olla nyt lähes kaikki eläinystävät jo nähtykin tässä pelissä. Muutamia on vielä. Astumatta näyttämölle, jos en aivan väärin muista. No niin, tossa olisi saattanut ehkä henki mennä, jos ei olisi tiksillä pelannut. Ressaavaa tämä krokotiilin päällä loikkiminen, varsinkin kun se on musta ajoitettua. Otetaanpa G tuolta. Näin. Turhaahan näitä elämiä on sinänsä kerätä, kun jos se tosiaan on niin, että lopetetaan tää segmentti tuohon tallennuspisteeseen, mikä itse asiassa on tuolla, joten ei pitäisi lopetetakaan. Mennään ihan rohkeasti vaan eteenpäin. Ja tää on kyllä pakko sanoa, että hieno musiikki. Ne, jotka on DKC1 pelannut, niin heti tunnistaa tämän Gangplank Galleon musiikin tuota. Jaha. Kyllä se on ditty vaan paras tämmöisissä loikkakohdissa, missä tarvitaan kaksoisloikka. Ei. Niin. Tosiaan DKC1 viimeinen loppuvastus käydään Gangplank Galleonissa ja siellä on tämmöinen samanlainen hilpeän hieno musiikki. Tässä ei valitettavasti saada sähkökitaraa mukaan tunnelmaan nostattamaan, vaan tää on tämmönen enemmänkin tämmönen rockabillymäinen versio sitten tästä Galleon teemasta. Ja tääkin on uutuus tässä DKC-maailmassa, tää niin sanottu eläinystävä tynnyri, joka muuttaa nämä apinakaverukset sitten joksikin eläinystäväksi ihan kokonansa. Elikkä tässä jos osumaa tulee, niin eläinystävä ei lähde juosten ja kirkuen karkuun, vaan siitä menee yksi tommonen hitpointti ja mikä tuolla vasemmassa alanurkassakin näkyy. Hui! Luulin jo, että selvisin, mutta ei siinä sitten ollut kahta sanaa. No, käydään hakemassa aina nää banaanikolikot ja banaaniterttu tosta. Joo, tää on tää kalkkaro kaveri vai mikä tämä nyt ikinä onkaan, Rattlesnake. Niin se on siitä hauskaa, että silläkin pystyy jonkin sortin kaksoisykyyn tekemään, eli kun tästä tipahtaa alas, niin sen jälkeen pystyy ilmassa hyppäämään vielä yhden kerran, mutta ei oo semmoista niinku rutiinia sen kanssa leikkimiseen, en ehkä kyllä tässä kentässä laskisi sen varaan ollenkaan. Mutta hyppy on mitä massiivisin tällä rattlella, niin mikäs sen mukavampaa kuin loikkia vihollisten päälle ja bonuksiin. Tää oli niinku toinen bonuskenttä jo tässä kentässä. Ja nyt on jo kerätty 16 kremkolikkoa, eli kadonnut maailma odottaa. Heti kun vaan löytyy se gluppan kioski. Taitaakin olla ainakin, jos ei nyt ihan tossa lähestulkoon
seuraavan kentän jälkeen. Aivan niinku täällä olisi ollut joku bonus. No, siellähän se. Ei kun se olikin DK-kolikko. No, yhtä kaikki. Tärkeä ja pakko ottaa. Täällä oli DK-kolikko. Ei kun tynnyri. Olisikohan niin, että kaksi bonusta oli tässä kentässä ainoastaan? Ei, sieltä löytyi kolmas. Täällä valtavalla siivolla tähtiä ja kaikkia ei voi saada. Superkyky turvi. Tai näköjään voikin. Nää on just yksi tän DKC:n hieno ulkoasun suola. Tää noi taustojen hienot tämmöset syvyysvaikutelmat ja toi merikin, et muuttuu tolleen, että kun sä hyppäät korkeammalle, niin tulee toi perspektiivi ihan erilainen, tai ainakin vähän erilainen. Samoin noi pilvet tuolla taustalla tuo semmoista vähän kolmiulotteista vaikutelmaa tänne 2D-loikkimiseen, ja nyt saattaa hyvinkin tulla kuolema. Yksi hitpointti ja auttaa varovaisesti. Nämä on vähän arvaamattomia nämä kahdella jalalla loikkivat. Ei! Voi veljet, no. Onpahan nyt otettu kaikki tästä kentästä, niin kuin toi huutomerkki ja DK-kolikon kuva kertoo. Ja nyt on sitten tämä ainoa tehtävä tästä olisi nyt läpäistä tää peliä, tai siis kenttä. Ja kun on jo ollut niin lähellä läpäisemistä, niin tässä pikkusen saattaa tulla tämmöistä kärsimätöntä hyppimistä nyt. Mahdollisimman nopeasti haluan vaan tämän kentän nyt päästä, kun tuli munattua tuolle. Mutta se on, että kun nyt ei tarvi enää käyttää sitä energiaa taaskaan noitten bonusten etsimiseen, niin sitten menee ihan rutiinilla nämäkin. Oho, ei mennytkään. Jaha, just väärä apina. Äänestä päätellen jostain olisi ollut se DK-tynnyri. Kadonnut maailma odottaa. Ties mikä kenttä tällä kertaa sieltä avautuu. No sehän on tää Black Ice Battle, muistaakseni äärimmäisen hankala ja lipsuva jääkenttä. Ja niin kuin sanottu, niin nää on niitä vaikeimpia kenttiä, mitä tää peli tarjoaa. Mutta näissä on onneksi se hyvä puoli, että tosiaan on se yksi bonuskenttä vaan murehdittavana ja loput sitten energiaa saa käyttää siihen, että selviää hengissä. Ei! Joo, siinä vaiheessa tiesin jo, että tipahdin tuohon, että nyt tulee. Kuolemaa! Oi että, ja ei oo jatkotynnyriä kautta DK-tynnyriä missään havaittavissa. Se on nyt... Mentävä varovaisesti.
No onneksi näitä eläimiä tulee. Sieltä jatkuu. Helpottava asia. Täältä. Näin ja tästä sai muistaakseni tuota tykin kuulan ja taas toi tuosta tieltä pois ja ei onnistunut. Tää pitää nyt sitten kuljettaa tänne, että pääsee bonukseen. Tääkään ei oo mikään niistä helpoimmista, kun tääkin on tarkoitettu. Tai ainakin helpompi tää on tuolla kirottua. Ja siinä oli se yksi mahdollisuus ainoastaan päästä toi bonus, niin ei auta kun mennä kenttään ja palata sitten takaisin. Diksien kera. Nyt kun tietää, että mitä toi bonus pitää sisällänsä. Ei se niin vaikea ollutkaan, kun muistelin pujen lopuksi. Pitää vaan taas ottaa kärsivällisesti. Säästää mieluummin toi Dixie sitten. Hui! Hui! No, tulee ihan automaattisesti säästettyä Dixie, kun Diddu on jo päivin. Iltä! Että mitä sydänkohtauksia aiheuttaa. Se jatko tänne. Mieluummin peliin, että Diksi jää sitten. Ei! Mitä? Jäi ottamatta se arkku sieltä. Pikkasen alkaa taas. Hermo menemään. Vaihdan nyt sitä apinaa. No, ehkä se ei vaihda tämmöisessä liukkaalla slopeilla. Mennään näiden hiirien kautta, niin ei ainakaan hampaan pääse iskemään apinaa. Toi pitää aina toi sudenkorento tappaa ensin, koska jos sen päälle hyppää ton kuulan kanssa, niin se tippuu tänne alas ja despavnaantuu niin sanotusti. Ei kiva. Sinne. Ja nyt on Dixie mukana, niin ei tarvi miettiä, että mihinkä kohtaan sitä hyppäisi. Pystyy reilusti leijumaan yli näiden ärsyttävien amppareiden. Ja sieltä se DK sitten löytyy ja pystytään siirtymään tästä takaisin Gremkuaihin. Slime Climb-kenttään, jossa on hektistä
hektistä pakenemista kalan kynsistä ihan tommosessa Super Mario Bros. 3 hengessä. Eli tuo vesi nousee ja sen mukana tulee tommonen ilkeä kuolematon kala, joka yrittää sitten ahmaista apinan kaverukset. Joten nopeus on valttia. Olikohan toi oikoreitti. No, muistaakseni tässä kentässä ei aivan hirveesti ollut noita bonuksia, mutta tällä haavoittumattomuudella pystyy palaamaan tänne alas, jossa odottaa bonus. Tähtien keräilyn merkeissä. Näin. Toikin voi olla, jos ei tiedä, niin aika vaikea keksiä ja kyllä siitä onkin muistikuvia, että on joskus tullut tätä nuottua tätä kenttää edes takaisin, että missä on? Olikos meillä jo kirjaimia? No ei ollut koota. Ei siinä mitään. Suhteellisen nopeasti tulee toi. DK-kolikko saattoi olla maalipaalun alla, jos en aivan väärin muista. Voin hyvinkin väärin muistaa. Siinä Donkey Kong Country Returnsissa, niin siinä on aivan älyttömän hyvin piilotettu ne palapelin palaset. Se on niinku, sä pelaat ihan normaalisti sen kentän läpi ja saat ehkä 2/7 palapelin palasesta kerättyä. Että en muistaakseni tähän mennessä ole saanut vielä yhdestäkään kaikkia. Että se niinku kertoo jotain jo. Ja mielestäni aika tarkasti noita kenttiä yritän hoonata, mutta minkä sille voi. No niin, ja Bramble Scramble David Weissin mahtavasta soundtrackista yksi hienoimmista. Olikin puhetta tossa ihan juurikin vähän aikaa sitten tuolla GameBerry.net pelikerääjien foorumilla siitä, että kuinka parhaiten tuntuu, että jää nämä retropelien musiikit päähän pyörimään. Niin tää DKC-sarjan, kaikki nää on kyllä semmosia korvamatoja, että ei auta kuin ihmetellä, että kun ei jää mieleen jotkut Assassin's Creedin tai jonkun muun tämmösen modernimman sarjan musiikin ihan sen takia, että kun ne on semmosia niin kuin enemmänkin elokuvasoundtrackkejä kuin mitään muuta. Mutta tässä jokainen tämmönen, joka teema sopii ympäristöönsä, kun
nyrkkisilmään ja... Tästä tulee pikkusen mieleen Mikimaniasta tuttu Mickey and the Beanstalk -kentästä. Siinä on vähän samantyyppinen tämmönen ambienttimusiikki. Siinä on siis kanssa SNESin parhaimmistoa mielestäni musiikeissa. Kaikki, jotka eivät Mikimaniaa ole pelanneet, niin äkkiä ostamaan joko SNESille tai Pleikalle. Pleikalle peli on nimeltä Mickey's Wild Adventure muistaakseni, jos on taas kerran aivan väärin muista. Se on aika haastava peli. Tai sanotaan nyt niin, että tuohon niin... Siihen Beanstalk Mickeyin asti on suhteellisen helppoa, mutta sitten sen jälkeen alkaa se Prince and the Pauper. Pauper. Prinssi ja kerjäläispoika Mikkihiiri -osuus, ja siinä on hirveän monta erilaista tasoa, ja monet niistä alkaa sillä lailla, että sun pitää reagoida niinku sekunnin murto-osassa siihen, että sieltä rupeaa vaikka lattiasta esimerkiksi tulee laavaa päälle tai jotain tulta sieltä rupeaa syytämään. Ja niin, jos et sä ole heti asialla, niin kuolemahan siitä tulee, ja siinäkään loppujen lopuksi niitä elämiä ei ole hirveän montaa. Yritys ja erehdys on siinä niinku se juttu. Niin kuin monessa muussakin tasoloikassa, mutta tässä nyt mielestäni ainakin on enemmän reaktioaikaa tässä DKC:ssä. Jos ei nyt lasketa noita kaivosvaunu kautta huvipuistovaunu kenttiä, mitä tässäkin on tässä. C2:ssa heti seuraavassa maailmassa tiedossa. Surkeeta! Mä en muistanut edes, että tuli otettua mitään jatkoa tässä, mutta näköjään se tuli aika spontaanisti. Siinä DKC-1, niin siinä on kyllä siis, tuli näistä pyörivistä tykkitynnyreistä mieleen, niin siinä on kyllä yksi ylitse muiden, nimittäin se nelos, eli lumimaailman, se ensimmäinen kenttä. Siinä oikeasti, siinä pyörii niin älyttömän nopeasti ne tykkitynnyrit, ja se ei niinku auta asiaa, että siinä on semmoinen niinku lumimyräkkä päällänsä. Niin sä et edes näe sitä, että mihin se osoittaa se tykkitynnyri, ja sitten kaiken lisäksi siinä on niin välitön kuolema, eli pohjaton kuilu siellä alhaalla odottaa sitten ammottaa, ja yksikin virheliike, niin joudut palata takaisin sinne jatkotynnyrille ja aloittaa koko sen tykkitynnyri ajelun aivan alusta.
Tämä on muuten mielenkiintoista, että tässäkin kun sä saat tämän vaakun ja oot täällä piikkien keskellä, että jos sä osut noihin piikkeihin, niin tuolla vaakulla, niin yksi apinoista tippuu kyytistä pois, mutta sä voit mennä tuolla piikikkäällä lattialla aivan ilman mitään ongelmaa, niin apinat saa koskea niihin piikkeihin, mutta siitä ei tuu osumaan. Se on tullut tässä vuosien varrella opittua. Find a token. Ja juurikin tällaisessa sokkelokentissä, missä pitää tavallaan niin varoa ainoastaan sitä, että ei osu noihin piikkiseiniin, niin se on kyllä hyvä tietää, että tuohon maahan nyt ainakin saa osua, jos ei muualla. Ja nyt sitten taitaakin olla lähellä loppua tämäkin kenttä ja tai maailma, Kremkuay. Siihen liittyy rämekenttää ja sieltä tuli kaikki. Rämekenttää sun muuta ja piikkipensaikkoa. Ja nyt sitten kohdataan tämän Kutkel, muistaakseni mikä tämän nimi oli, joka monien isojen tasoloikkamonsujen tapaan, kun putoaa maahan, niin sehän tarkoittaa sitä, että koko maa rupeaa tärisemään. Ja niin tässäkin käy, jos ditty tai diksi on tuossa maassa siinä vaiheessa, kun se putoaa, niin siitähän tulee välitön lamautuminen. Joten aina silloin, kun tää Kutkeli on tai iskeytyy maahan, niin täytyy olla ilmassa. Siitä tulee vaikeampaa ja vaikeampaa tän bossin edetessä. Koska aluksi nää hypyt rajoittuu ihan tohon, että se vaan tulee käymään nopeammin ja nopeammin tässä ruudussa. Mutta sitten se rupeaa hyppimään tommosia lyhempiä loikkia ja sen alta pitää yrittää luiskahtaa ja kuitenkin aina olla samalla ilmassa silloin, kun se tulee maahan. Suhteellisen helppoa, mutta ensimmäisen kerran kun tätä pelas, niin oli kyllä vähän semmonen epätoivo meinas iskee, kun juurikin noin kävi joka ikisen hypyn kohdalla. Ei ollut saanut semmoista hyvää rytmiä vielä tähän. Nykyäänhän tää menee aika iisisti. Ei mitään niin tasoloikassa ennennäkemätöntä. Ja sitten pääsemmekin tästä neljänteen kenttään, joka on toi Crazy Gremland, ja valitettavasti emme pääse sinne huvipuiston pyörteisiin vielä tässä segmentissä, koska menemme tämän ensimmäisen mehiläispesäkentän, ja sen jälkeen tuleekin tallennuspaikka jo tuossa heti sitten kentän aluksi, niin jätämme sitten tämän segmentin tähän. Sen verran munauksia tullut, ja itse asiassa sekin on ihan hyvä, että kun tässä seuraavan kentän aluksi tulee, tai siis seuraavan segmentin, tai Let's Play, eli pelataan DKC2-sarjan osan. Heti ensimmäinen kenttä tulee olemaan sitten tää ensimmäinen vuoristoratakenttä, joka on aivan, tai nämä molemmat vuoristoratakentät, niin ne on sillä lailla ärsyttävän haastavia, että ne on semmosia raiteilla kulkevia kenttiä, ja jos siinä et saa DK-kolikkoa otettua tai muuten vaan munaat jotain, joku jää ottamatta, niin se on sitten kanssa ottamatta, sitä ei voi palata hakemaan. Puhumattakaan siitä, että tää toinen huvipuisto ajelu vuoristoratakenttä, niin se on tämmönen kilpa-ajo, jossa muistaakseni ainakin viimeksi kun pelasin joskus pari vuotta sitten, niin siinä oli kyllä harmaita hiuksia aiheutti se, että siinä pitää päästä ykköseksi
ykköseksi, ja jos DK-kolikko haluaa siitä haalia, niin sehän on hankalaa kuin mikä. Että siinä saattaa mennä suurin osa siitä seuraavaa segmenttiä ihan kokonaan. Tää oli yksi kyllä suosikkikenttiä lapsuudessa, nämä kennomaailmat tai mitä nämä nyt onkaan mehiläispesiä. Ihan sen takia, että tää musiikki on älyttömän hauska ja hieno. Plus se, että tykkäsin tästä, että grafiikassa on tommonen hieno efekti, että niinku tuossa ruudussa valuis hunajaa. Hieno tämmönen graafinen ratkaisu. Olikos täällä jotain? Ei ollut. Mutta täällä oli. No jaa. Tulipa hautettua. Tässä pelissä niin kannattaa näitä ehdottomasti kaikkia banaaneja, mitä vaan täällä näkyy, niin niitä kannattaa seurata, koska ne yleensä merkkaa sitten jonkun salapaikan sijaintia. Rääpälehämähäkki on siitä hauska ja hyvä tässä kentässä, koska se ei juutu tohon hunajaan kiinni, toisin kuin nää kongit sitten, että jos sä hyppäät tommosen hunaja alueen päälle, niin siitä ei pääse pois muuta kuin hyppäämällä. Ja turhaa tässä nyt on enää mitään elämiä ja banaaneja kerätä ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että tämä se on viimeinen kenttä tämän Let's Play-osan aikana. Ja sitten joutuu taas aloittaa kaiken keräämisen alusta siinä. Ja se on toisaalta tulee varmasti ole ihan haastavaa, koska siinä on ne Jestaksen huvipuisto vuoristorata kentät, jossa henki saattaa olla höllässä. No, ainakin on tallennus tehty siihen niitten alkuun, niin ei sillä lailla pitäisi olla mitään ongelmaa, vaikka tuleekin game overi tai jotain vastaavaa. Ja näin joudumme jättää hyvästit Rääpäleelle. Ja samalla voimme jättää hyvästit myös tälle Let's Playn osalle. Ja about varmaan jotain tommonen alle 30 taisi olla niitä elämiä viimeksikin sitten, kun tuli toi tallennus tehtyä. Käydään vilkaisemassa, mitä täältä löytyy. Täällähän tämä on tämä huvipuisto ja siitä sitten enemmän seuraavalla kerralla. Mutta kun Kong kolitsiin ja ilmainen tallennus. 46% enemmän tuli kerättyä mitä edellisessä. Ja näillä, jos tää jatkuu tällä lailla, niin saattaa hyvinkin olla, että tää jää viiteen osaan tää DKC2 Let's Play. Ja niin kuin sanottu, niin on tää aika loppujen lopuksi lyhyt peli sitten kuitenkin. Ainakin kun tietää mitä tekee. Mutta joka tapauksessa tällä kertaa oli tässä ja seuraavalla kerralla sitten päästään niiden huvipuistolaitteiden pyörteisiin. Mutta kiitos seuraamisesta, minä olin Fluojeni ja tämä oli Let's Play, eli pelataan DKC 2 Diddy's Conquest. Näkemiin!